Kiitos, arvostettu puhemies. Koska kohoavat elinkustannukset ja kiihtyvä inflaatio ajavat ulosottovelvolliset yhä pahempaan ahdinkoon, on käsittelyssä oleva ulosottokaaren väliaikainen muutos suojaosuuden korottamisesta vuodelle 2023 erittäin tervetullut helpotus velallisille. Uskon, että suojaosuuksia täytyy melko varmasti tarkastella myös vuoden päästä, jolloin tiedämme, mihin hintakehitys inflaation vuoksi nousee. Nyt kuitenkin tämä suojaosuuden korotus tulee antamaan velalliselle tukea ja valoa tunnelin päähän, vaikka se onkin vain väliaikainen. Pidän tätä aloitetta hyvänä helpotuksena velallisille heidän arjessa selviytymiseensä. Arvoisa puhemies, lakiesitys on erittäin kannatettava. Kiitos. Kiitos arvoisa herra puhemies. Aivan aluksi kannatan edustaja Mäkysen tekemiä hyviä esityksiä. Nostaisin esiin vielä muutaman asian perussuomalaisten vastalausesta. Yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomuksessa käsiteltiin myös ihmiskauppaa. Valiokunnan kuulema professori Nousiainen kertoi, että Suomessa rikoslakiin ei ole lisätty uusia rikosnimikkeitä, joille olisi tarvetta ja joihin kansainväliset ihmisoikeussopimukset velvoittaisivat. Esimerkiksi ihmiskaupan kriminalisoinnin on katsottu kattavan myös pakkoavioliiton. Erillinen pakkoavioliiton kriminalisointi olisi kuitenkin nousisi mukaan tarpeen, koska kaikki pakkoavioliitot eivät täytä ihmiskaupan määritelmää. Ihmiskauppasäännöstä on tulkittu oikeuskäytännössä hyvin tiukasti ja lisäksi seksuaalirikossäädäntö on pakkoavioliittojen suhteen ongelmallinen. Pakkoavioliitot tulee myös Istanbulin sopimuksen perusteella kriminalisoida. Kannatimme valiokunnassa professori Nousiaisen näkemystä ja katsoimme, että pakkoavioliitot on kriminalisoitava. Pidämme tärkeänä, että ihmiskaupparikoksiin puututaan tehokkaasti ja ennen kaikkea näitä rikoksia pyritään ehkäisemään ennalta. Yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomuksessa todetaan, että ihmiskauppa liittyy usein naisiin kohdistuvaan väkivaltaan. Joutsenon vastaanottokeskus kuitenkin huomautti, että ihmiskaupan kohteena voivat olla myös miehet ja pojat. Huomiota on kiinnitettävä ihmiskaupan vastaisessa työssä myös vakavan työvoiman hyväksikäytön kohteeksi joutuneisiin. Myös työikäinen mies voi olla hyvin haavoittuvassa asemassa. Ihmiskaupparikoksiin on suhtauduttava samalla vakavuudella uhrin sukupuolesta riippumatta. Arvoisa herra puhemies, yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomuksessa kritisoidaan useampaa korkeamman hallinto-oikeuden tuomioita, jotka koskevat käännytyspäätöksiä. Perussuomalaisten valiokuntaryhmä katsoo, että yhdenvertaisuusvaltuutetun tulisi tunnustaa riippumattoman oikeuslaitoksen merkitys. Valtuutetun rooli maasta poistamisen täytäntöönpanon valvojana ei tarkoita, että asianmukaisen kaikki oikeusasteen läpikäyneen oikeusprosessin perusteella tehtyjä karkotuksia tai käännytyksiä olisi vastustettava. Erityisesti silloin, kun karkotus tai käännytyspäätös perustuu rikostuomioon. Vastakkain ovat suomalaisten sekä muiden Suomen alueella oleskelevien henkilön oikeus turvallisuuteen, terveyteen ja elämään sekä ulkomaalaisen halun pysyä Suomessa. Haluan muistuttaa, että yhdenvertaisuusvaltuutetun tehtävänä on valvoa ihmisoikeuksien toteutumista lainsäädännön puitteissa, eikä pyrkiä romuttamaan Suomen ulkomaalaislainsäädäntöä tai muuttaa Suomen turvapaikkapolitiikkaa. Kiitos. Kiitos, arvoisa puhemies. Käsittelyssä on nyt siis valtion ensi vuoden tuloveroasteikko. Ja sote-tehtävien siirto hyvinvointialueelle tarkoittaa sote-rahoituksen kierrättämistä hyvinvointialueelle aiempaa kireämmän valtion tuloverotuksen kautta. Ja vastaavasti kuntaveroprosentit laskevat jokseenkin samalla tavalla kuin tämä valtion tuloverotus kiristyy ja näin ollen kuntien verotulot supistuvat merkittävästi niiden tehtäväkentän supistumisen myötä. Kunnilla ei tämän muutoksen myötä ollut tänä syksynä mahdollisuutta vaikuttaa omaan veroprosenttiinsa. Arvoisa puhemies, tämä tuloverouudistus on pyritty toteuttamaan siten, että kansalaisten verotus ei sen myötä kiristyisi, mutta joidenkin kansalaisten kohdalla näinkin voi kuitenkin käydä, kuten tässä mietinnössä todetaan. Sen sijaan muutoksen vaikutukset varsinkin kuntiin ovat merkittäviä niiden velanhoidon kannalta ja kuntien on pystyttävä jatkossakin hoitamaan paisunut velkataakkansa, vaikka niiden verotulot pienenevät olennaisesti ja samalla korot ovat nopeassa nousussa. Kokonaan toinen, mutta silti tärkeä kysymys on se, helpottaako sote-uudistus sosiaali- ja terveydenhuollon ahdinkoa vai tuleeko se pikemminkin lisäämään sote-kustannuksia ja kansalaisten verorasitusta. Arvoisa puhemies, tämä tuloveroasteikon rakenteellinen muutos on tässä tilanteessa välttämätön, koska hallituspuolueet runnoivat viime vuonna läpi sote-uudistuksen. Perussuomalaiset ehdottavat kuitenkin muutoksia muutamaan tuloverotuksen
alaiseen seikkaan, ja tulemme tekemään niitä koskevat viralliset esitykset lakiesityksen toisessa käsittelyssä, ja siksi luettelen nämä seikat seuraavassa vain lyhyesti. Arvoisa puhemies! Hallituksen tulee turvata pieni- ja keskituloisten kotitalouksien ostovoima energiahintojen noustua nopeasti sekä ryhtyä toimenpiteisiin työ- ja eläketulovähennyksen korottamiseksi. Lapsiperheiden ahdinkoa voidaan puolestaan helpottaa palauttamalla verotuksen lapsivähennys. Arvoisa puhemies, samoin on käynnistettävä kotitalousvähennyksen uudistamishanke sekä selvitettävä vähennyskelpoiseksi luokiteltujen palveluiden listan laajentamista ja kotitalousvähennyksen myöntämistä jo laskun yhteydessä. Lisäksi haluamme helpottaa omaishoitajien asemaa, ja se onnistuisi muun muassa säätämällä omaishoidon tuki verovapaaksi tuloksi. Arvoisa puhemies, ikävä kyllä kuluva syksy ja ankara talvi ovat inflaation kiihtyessä hyvin monelle suomalaiselle kotitaloudelle taloudellisesti ankaria. Nämä mainitsemani perussuomalaisten ehdottamat muutokset helpottaisivat monen kotitalouden ahdinkoa ja loisivat uskoa parempaan tulevaisuuteen, ja palaamme asiaan siis lakiesityksen toisessa käsittelyssä.